Maybe waiting isn't good enough. My thoughts exactly. If you have a dream, don't wait. Act. One of life's little rules. Got it memorized? Who are you? Axel. I happen to be an acquaintance of Sora's. Why don't we go see him? Sora? We've got something in common, Kairi. You and I both miss someone we care about. Hey, I feel like we're friends already. You're not acting very friendly. Hey, what is this place? You okay? What? You and that dog came flying out of a hole in the wall. You nearly gave us heart attacks. Twilight Town ilmestyi takas tyhjästä, selvä. Mutta niin, eli tää menee joko nyt kahteen osaan, tai mä jotakin leikkaan tai nopeutan, että ei viitori JM kahtoo nyt, että miten parhaaksi näkee, mutta ensi kerralla me mennään tänne Halloween Towniin näillä näkymin sekoilemaan. Ja sitten ehkä lähdetään jossakin myöhemmässä vaiheessa katsoa tuo Twilight Town tuolta läpi itse. Mutta ne on tulevia jokseen heiniä. Minä olin Tseijam ja me palaamme sitten ensi kerralla. Se on morjens.